We'll be right back.
Hyvää lauantai-iltapäivää sekä hyvää itsenäisyyspäivän aattoa ja tervetuloa seuraamaan miesten futsaliigan ottelua PJK vastaan GFT täältä Pirkkalan vapaa-aikakeskukselta. Tämä ottelua lähetetään sekä Solid Sportin että YouTuben puolella. Ja voidaan ottaa ensi alkuun molempien joukkueiden kokoonpanot tähän otteluun. Ensiksi kotijoukkue PJK. Maalilla aloittaa tänään Niko Suomalainen, avauskentällinen kapteeni Miikka Mörö, Antti Alamyllymäki, Miika Sainio ja Henrik Rahikainen. Muut joukkueen pelaajat tänään, varamaalivahti Aatu Nieminen, Toni Järvinen, Tomi Tiira, Jussi Kaihlajärvi, Kalle Strömberg, Mikke Lindroos, Leevi Päivinen, Leevi Sorsa ja Ville Halme. Vierasjoukkue GFT:n kokoonpano näyttää taas tänään seuraavalaiselta. Maalissa Antti Koivumäki, kenttäpelaaja tavauksessa Panu Autio, Eetu Kauri ja Niko Stenholm, Antti Arvola. Ja vaihtopenkin puolelta aloittaa maalivahti Jori Lagerblom sekä kenttäpelaajat Valtteri Rainio, kapteeni Ari Makowski, Bene Filppu, Robin Doyle, Jerri Sipilä, Kasperi Halme, Eeli Niemelä sekä Tom Korolainen. Ja sarjataulukko tällä erää näyttää seuraavalaiselta, eli FC Kemi edelleenkin tuolla paalupaikalla tiukasti. Ja tämän ottelun joukkueista GFT tällä hetkellä neljäntenä sarjassa 15 paunalla, maalisuhde 31-19. Pirkkala taasen siellä 12, heillä pisteitä 7 pistettä. Maalisuhteella 18-28. Ja pistepörssi sitten vielä siellä kärjessä. Valkeakosken kultapoika Justus Kunnas tehoilla 22+5. Ja heillä parhaillaan ottelu HIFK:ta vastaan tuolla Valkeakoskilla. Ja siellä Justuksen plakkariin on yksi kihaus tullut lisää. Tämän päivän joukkueista pörssikärkinä Panu Autio GFT:stä, hän on 10. pistepörssissä. Toiseksi paras tehomies heillä Antti Arvola 8+4 ja sitten Niko Stenholm 2+3. Kotijoukkueen parista Miikka Mörö pistepörssin sijoituksella 25. tehot 5+4 samalla pistemäärällä Antti Alamyllymäki, mutta maaleja 4 ja syöttöjä 5 ja sitten Miika Sainio 3+2 tehoilla. Nämä joukkueet ovat kohdanneet futsaliigassa aikaisemmin 6 kertaa. Näistä voitot ovat tasan 3-3 molemmille. Edellinen peli näiden jengien välillä oli 2019 maaliskuussa. Silloin GFT pieksi PJK:n kotona 6-1. Ja silloin ratkaisupelaajana GFT:llä Ville Vähäkoitti teholla 2+0. Ja saman kauden aikaisempi ottelu taas sitten Pirkkalassa joulukuussa 2018 päättyy PJK:n 5-3 voittoon ja silloin voittomaalissa tai paras pistemies PJK:sta oli Antti Alamyllymäki 2+0 tehoilla. Ja ottelu tänään tuomitsevat Janne Määttänen sekä Tero Syrjä. Tuossa ennen peliä kävi hieman jututtamassa molempien joukkueiden valmentajia. GFT:n Kim Räisänen kertoili, että he ovat päässeet suht normaalisti reenaamaan. Harjoitusmääriä on ihan yhtä lailla kuin ennen näitä tiukempia koronarajoituksia. Hieman harjoitusajat vain muuttuneet. Ja Männäviikon reenien perusteella hän nosti ylös heidän nuorisokentällisen, eli Bene Filppu, Robin Doyle, Eeli Niemelä ja Valtteri Rainio, eli heitä kannattaa tänään seurata. Samalla Kimi kertoi, että kolmella kentällisellä ja tuossa hieman teknisiä häiriöitä, sen vuoksi myöskin pieni hiljainen hetki täältä päästä. Ja Kim nosti vähemmän yllättäen tuota PJK:n parista Miikka Mörön seurattavaksi pelaajaksi.
Kotijoukkueen A.P. Mäkinen kertoi, että heillä nyt 3 viikkoa edellisestä ottelusta takana. Eli tuo ottelutuntumapuute on se, mikä häntä hieman tuossa pelotti. Ovat toki sisäisiä harjoitusotteluja tuossa pelanneet, pyrkineet pitämään sitä kautta tuota pelituntumaa yllä. Sieltä nostettiin omasta joukkueesta esiin kaksikko Leevi Päivinen ja Leevi Sorsa, jotka ovat olleet todella pirteällä jalalla tämän viikon reeneissä. Hän on huomannut, että heillä on ainakin tänään tai tämän päivän peliin kova nälkä päästä ratkomaan, näyttämään taitoja, ja näin AP kertoilikin, että molemmat tulevat tänään esiintymään paljon kentällä. PIK lähtee 2 kentällisellä, toinen kenttä miehitys siinä vaihtelee useastikin, he pyrkivät peluttamaan tänään laajaa rinkiä. Tuota GFT:n puolelta AP Mäkinen nosti esiin sitten vanhan joukkuekaverinsa Niko Stenholmin, joka harvemmin näkyy tuolla otsikoissa. On erittäin fiksu pelaaja, tärkeä omalle joukkueelleen. Pelaa tasaisen varmasti. Heikkoja päiviä on todella vähän Stenholmilla ollut tässä vuosien varrella. Ja uskookin, että Stenholm tulee olemaan yksi GFT:n vahvoista tekijöistä. Itse nostaisin GFT:n puolelta esiin Tom Korolaisen, joka tekee ensi esiintymisensä tällä kaudella liigaparketeilla. Tompalla on ollut jonkun verran alaraaja vammaa ja se hieman jopa näytti siltä, että enää ei paluuta kentille tule, mutta mies on jälleen parketilla. Näin, kaikki alkaa olla valmiina päivän peliä varten. Sieltä Janne Määttänen antaakin peliluvan ja pallo on pelissä. PIK lähtee heti vahvalla prässillä, Alamyllymäki on ristännä Stenholmilta pallon. Kaurian syöttö tavoittaa Arvolan, joka saa pidettyä Rahikaisen takanaan. PIK ristää pallon, Möröltä huono epäonnistunut syöttö, pallon jälleen GFT:llä. Arvola laitaan Autiolle, Autio pistää keskelle, Arvola pääsee ampumaan ja se on siinä. Ottelun ensimmäinen maali on nähnyt päivän valon ajassa 0-20 maalin tekijänä. Armoitettu maalitykki Antti Arvola syöttäjänä. Maajoukkuekapteeni Panu Autio. Ei varmastikaan ollut PIK:lle se aloitus, mitä olisivat toivoneet, mutta valitettavasti heidän osaltaan näin kuitenkin kävi. Näin peli jälleen käynnissä. Täällä Pirkkalan parketti on tänään hieman laajemmassa mitassa. Toki pelikenttä on saman kokoinen kuin normaalisti, mutta katsomo ei ole ollenkaan avattu. PIK vaihtoikin heti toista kentällistä. Siellä Päivinen, Järvinen, Halme sekä Strömberi. Päivinen saa pelattua Halmeella laitaan, mutta pallo saman tien yli rajoista. Autio katsoo rauhassa. Ottaa Koivumäen mukaan, joka tykkää myöskin nousta pallon kanssa. Koivumäki Stenholmille ja Stenholm löytää loistavasti Aution, mutta Leevi Päivinen ei päästä miestä ohitseen. Siinä nuoruus ja kokemus kohtasivat. Kauria ei pääse vetämään kerrasta. Harauttaa hänet Strömberiä, pelaa Autiolle. Autio lähtee jälleen Päivistä vastaan. Pallo Kaurialle. Vasunen oli vapaana. Tämän jälkeen löytyy Arvola sitten keskeltä, joka joutuu 3 PIK-pelaajan puristuksiin. Strömberi joutuu hieman siinä ahdistetuksi. Pääsee ajamaan keskelle ja jakaa Järviselle. Järvisen syöttö epäonnistuu. Nyt on pallo Stenholm. Sieltä tulee vielä Halme, mutta Autio korjaa hedelmään. Pelaa sen Kaurialle, joka antaa sen Stenholmille. Kaurian syöttö menee sitten Harakoille ja PIK vaihtaa. Samassa ajassa GFT myöskin vaihtaa ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Sieltä tulee Raivio, Päivinen, Sipilä sekä Halme kentälle. GFT pelaa ehkä enemmän tämmöistä kansainvälistä futsaalia. Kentälliset pysyvät pidempään kerrallaan kentällä. PIK luottaa taas nopeampaan vaihtorytmiin. Sieltä suomalaisen purku suoraan Koivumäen näppeihin, joka löytää sitten laidasta Eli Niemelän. Sipilä. Niemelä vastaan Alamyllymäki. Saa pelattua Halmeelle. Halmeen jatko epäonnistuu. Sitten hieman miekkailua tuossa keskialueella, kunnes GFT saa hieman rauhoitettua tilannetta. Eli Niemelä, loistava poikittaissyöttö
Sipilälle, joka yrittää jakaa sinne maali eteen rynnivälle Halmeelle, mutta tuo syöttö katkaistaan Sainion toimesta. KFT:lle ajassa 1.59 ensimmäinen vähän vaarallisemmasta paikasta oleva hyökkäyspäärikostilanne. Pelataan siihen Niemelälle, jota lähteekin ihan hyvän näköinen kuti, mutta siihen pääsee Antti Alamyllymäki väliin. Niemelän vuoro, mennään antamaan erikoistilannetta. Siellä on ottelu ensimmäinen kulmapotku. Löytää Halmeen sieltä pohjalta. Halmeen veto kuitenkin kilpistyy Antti Alamyllymäen selkään. Vauhdikkaasti ottelu on alkanut. Molemmat valmentajat myöskin uumoilivat ja toivovat, että tästä tulee viihdyttävää vauhdikas ottelu. Ja näin on ainakin alkumetreillä ottelu näyttää. Tällä hetkellä KFT:n kakkoskentällisellä. Sieltä tulee tuo Niemelän kulmapotku, menee läpi muodon, mutta Sipilä on hieman ajautunut liian syvälle eikä saa sitä sitten ohjautua sisään. PJK saa pallon Mörö Rahikaiselle. Sainio. Rahikainen rauhoittaa Mörölle. Alamyllymäki löytyy laidasta, jakaa heti pystyyn. Sainio yrittää pelata siihen keskelle, johon Alamyllymäki on saapumassa, mutta siihen pääsee KFT-nelikko sitten väliin. Vuorostaan PJK:lle ottelun ensimmäinen kulmapotku. Ja sitä asettautuu antamaan Miika Mörö. Tulee luuppi Alamyllymäelle, hyvä paikka onkin. Halme pääsee kuitenkin vedon eteen. Siellä Koivumäki myöskin hyvin mukana tilanteessa, mutta Halme kerkee torjumaan tuon vedon ennen Koivumäkeä. Tuo Sainio vuorestaan rajapotkua antamassa. Pelaa sen lyhyenä Mörölle. Mörö jakaa takatolpalle ja sieltä löytyy Alamyllymäki. Tämä kuvio, jota PJK käytti jo edellisessä kotiottelussa. Josepaa vastaan toimii myöskin KFT:tä vastaan ajassa 2.28. Tilanne 1-1 maalintekijänä Antti Alamyllymäki, syöttäjänä Miika Mörö. Pitkään oli tuo PJK:n ykköskentällinen purjeessa omassa päässään KFT:n kakkosmiehitystä vastaan, mutta sen jälkeen näytti kokenut miehistö, että kuvioita löytyy myös heiltä. PJK vaihtaa sitten samassa ajassa kuten KFT:kin. Sieltä PJK:lta ensimmäistä kertaa tänään kentällä Levi Sorsa sekä Mikke Lindroos. KFT:ltä taas kapteeni Ari Makowski, Tom Korolainen, Robin Doyle sekä Bene Filppu. Lindroos pääsee siinä katkaisemaan Filpun nousun ja siitä sitten hyökkäyspään rajapotku tuolle KFT-porukalle. Filppu menee sitten antamaan. Siellä Korolainen on nurin tuolla maali edessä. Tästä KFT-tilanteesta ei mitään synny. PJK pääsee omaa koitosta yrittämään. Levi Sorsa luuppaa keskelle, löytää Strömperille, jonka jatko kuitenkin karkaa rajoista ylitse ja siitä sitten pallo jälleen KFT:lle. Filppu Makowskille. Makowski vaihtaa laitaa Robin Doylille. Jälleen Makowski. Korolainen ei saa pelattua sitä palloa Halmeen ohi. Pallo kuitenkin loppuviimeen Ville Halmeesta rajan yli ja jälleen KFT:lle rajapotku. Robin Doyle tuota rajapotku antamaan. Ottaa Makowskin pohjalta. Makowski yrittää hakea Korolaista syvästä. Pallo kuitenkin kimpoaa Koivumäelle, joka lähtee nostamaan KFT-hyökkäystä. Nostaakin vauhdilla. Löytää Doylen laidasta. Doyle ajaa keskelle, mutta vedon eteen pääsee sitten Ville Halme. Paine kuitenkin säilyy tuolla PJK-päässä. Bene Filppu antamaan sivuraja. Doyle blokkaa sitten Strömbergin. Makowskin veto epäonnistuu, mutta Korolainen saa kuitenkin pallon vielä omalle joukkueelleen. Koivumäki nostaa KFT-hyökkäyksen jälleen yli puolen kentän, rauhoittaa, löytää Filpun laidasta. Filppu ajaa keskelle, hakee omaa ratkaisua. Veto pysähtyy kuitenkin Robin Doyleen. Filppu pääsee uudelleen vetämään. Tämä on Ville Halmeessa ja sen jälkeen Makowskin veto myöskin kilpistyy tuon PJK-muuriin. Jälleen Koivumäki nosti pallon yli puolen kentän. Siellä oli lähellä ottelu ensimmäinen rike, mutta tästä rikettä ei vihelletä. Pallo säilyy edelleenkin KFT:llä, heille sivuraja. Samalla KFT vaihtaa avausmiehistön kehiin, eli Arvola, Autio, Kauria sekä Stenholm.
Koivumäki laittaa Stenholmille. Stenholm löytää keskeltä Arvolan, siihen pääsee Rahikainen väliin. Autio yrittää hakea sen maalin eteen, ei onnistu. Alamyllymäen syöttö menee sitten Stenholmin kautta rajoista yli. Ja samalla PJK saa kokonaisuudessaan tuon oman ykköskentällisensä kehiin. Sainio hölkkäilee antamaan tuota rajapotkua puolen kentän tietämistä. Mörö hakee vapaata paikkaa, hänen jatkonsa kuitenkin epäonnistuu. Autio laittaa sinne Kaurian vauhtiin, sieltä Rahikainen tulee kuitenkin taustalta ja saa pelattua pallon rajoista yli. Ja nyt on GFT-vuoro kokeilla sitten hyökkäyspään rajapotkua. Panu Autio sitä menee antamaan. Kauria hakee syvemmästä, saakin pallon. Lähtee kerrasta vetämään, mutta tuo veto kilpistyy Miika Sainioon. Uhrautuvasti PJK-puolustus on syönyt noita vetoja ja montaa ei ole tuonne maalille asti mennyt. Kauria kokeilee jälleen, pysähtyy Rahikaiseen tällä kertaa. Autio vastaa Mörö. Autio rauhoittaa, katsoo mihin syöttää, ottaa Koivumäen mukaan peliin, joka lähteekin nostamaan. Ajaa siihen keskelle, saa pelattua Kaurialle, jolla on tilaa täällä toisessa laidassa, mutta siihen syötön eteen ehtii sitten Miikka Sainio. Vahva paine tällä hetkellä GFT:llä tuolla PJK-päädyssä. Autio ottaa pitkän vauhdin, eli todennäköisesti vetää suoraan tuonne maalille. Ei jakaa, ne laitaan Kaurialle, Kauria jatko kuitenkin PJK-pelaajille. Tämän jälkeen jälleen Koivumäki mukana pelissä. Syöttö Autiolle. Autio hakee sinne ratkaisua maalin eteen. Mörö pääsee tuohon kuitenkin väliin. Vajaa 5 minuuttia ensimmäistä jaksoa pelattu. Varsin vauhdikkaissa merkeissä aloitettu. Autio rajapotkusta Kaurialle. Kaurian veto kilpistyy Sainioon tällä kertaa. Koivumäki nousee jälleen omalta maaliltaan. Ottaa Kaurian laidasta, jonka oikea jalan pommi pysähtyy Niko Suomalaisen hyppysiin. Siitä GFT:lle kulmapotku. Tällä hetkellä PJK on ykköskentällinen kovasti purjeessa omassa päässään. Autio löytää Arvolan, mutta Rahikainen ehtii hänen vetonsa eteen. Lähes sarja tulella tulee tällä hetkellä GFT:ltä vetoja, mutta lähes joka kerta myöskin PJK kenttäpelaajat ehtivät niiden eteen. PJK on näyttänyt, että tänään ollaan todella nälkäisiä ja toistakymmentä vetoa kenttäpelaajat jo syöneet. Koivumäki Stenholmille ei saa pelattua tuonne kulmaan. Sainio hommaa sinne omalle joukkueelleen sivurajan. Pelataan Rahikaiselle. Rahikainen jatkaa kerrasta Mörölle. Jälleen Rahikainen. Sainio yrittää nää pidemmällä syötöllä. Nyt on Arvolalla paikka. Hieman haltuunotto epäonnistuu ja tämän jälkeen vedon eteen ehtii Niko Suomalainen ja Rahikainen siivoaa sitten Arvolan siitä myöskin tontiltaan pois. GFT:lle jälleen hyökkäyspäin erikoistilanne. Sitä Stenholm antamaan. Autio ottaa pitkän vauhdin. GFT kuitenkin hakee lyhyempää ratkaisua. Tämän jälkeen Mörön purku menee suoraan Stenholmille, joka lähtee nostamaan, löytää sitten Arvolan, joka ei kuitenkaan saa pelattua tuohon maalin eteen. Levi Sorsa tullut Alamyllymäen tilalle kentälle. Stenholm hakee siihen maalin eteen Kauriaa, mutta jälleen veto kilpistyy tällä kertaa Miika Sainioon ja siitä sitten Suomalaisen hyppysiin. Päivinen luuppaa Sorsalle, Autio kuitenkin tulee sieltä Sorsan takaa ja ehkä hieman lonkkataklauksellakin Sorsa pistää siitä Aution nurin ja ottelun ensimmäinen rike on nähnyt päivänvalon ja se on Pirkkalalle. Halme pallon takana, jakaa Sipilälle toiseen laitaan. Sipilä pistää sen maalin eteen Raiviolle ja tämän jälkeen Sipilältä täysin epäonnistunut maalintekoyritys. Suomalainen Päiviselle ja sieltä lähtee Järviseltä pitempi moukku. Päätyy suoraan Koivumäen hyppysiin, joka taas nostaa GFT-hyökkäyksen puolen kentän tietämiin. Sieltä löytyy Sipilä. Sipilä vaihtaa laitaa, Niemelä. Jälleen Sipilä. Niemelä pelaa keskelle Halmeelle, joka hyvin saa pelattua. Nämä kolme PJK-pelaajan keskeltä pallo omilleen. Niemelä hakee ratkaisua sieltä. Samalla Halme juoksee ennen maalin eteen, mutta Suomalainen kestää. 6.27 nyt ensimmäistä jaksoa takana. Eili Niemelä antamaan rajapotkua. Saa pelattua sen Halmeelle. Halme vaihtaa
toiseen laitaan. Sieltä tulee Rainio, jonka veto päätyy sitten tuohon päätyseinään. PJK saa hieman huiliaikaa. Niko Suomalainen maaliheitto antamaan, antaa sen Levi Päiviselle. Levi Sorsa vuorostaan, jonka syöttö katkeaa kahteen otteeseen. Tämän jälkeen Halme saa pallon haltuunsa, pelaa sen Koivumäelle, joka näppärästi siitä jatkaa Sipilälle. Ja siitä sitten Sipilän syöttö Levi Sorsan kautta rajoista yli. Halme Niemelälle. Niemelä jakaa toiseen laitaan, Rainio ei tuohon kuitenkaan ehdi. Ja siitä pallo PJK:lle. Samalla PJK vaihtaa jo Sainio ja Alamyllymäen kentälle. Järvinen ja Päivinen jatkavat edelleen tästä toista kentällisestä. Sainio syöttö Niemelän kautta rajoista ylitse. Ja samalla PJK ottaa sitten kokonaisuudessaan tuon ykkösmiehistön kehiin. Sieltä pitkät miehet Mörö ja Rähikainen myöskin kehiin. Mörön syöttö on huono, Niemelä lähtee siitä haastamaan. Menettää kuitenkin pallon Mörölle, joka löytää Sainion. Sainio Mörölle, Möröltä nopea yritys, mutta hieman menee takatolpasta ohi tuo ohjaus. Koivumäki hieman pudistelee päätään, katselee siinä omia kenttäpelaajia, että mitä täällä oikein tapahtuu. Koivumäki hakee hieman pidemmällä avauksia, että löytyy Rainio, joka jatkaa kerrasta maalin eteen. Siihen pääsee Rahikainen. Sainio syöttö katkaistaan. Tämän jälkeen Rainio jakaa Halmeelle, mutta Rahikainen pääsee väliin. Tuo PJK:lta hyvännäköinen vastahyökkäys. Alamyllymäki pääsee paikkaan, mutta Koivumäki on hyvin peittämässä. Ja tämän jälkeen Koivumäki siivoaa roskat. Siellä päätuomari Janne Määttänen, tai erotuomari, ykköserotuomari, käy hieman huomauttamassa GFT-vaihtopenkkiä, että pitäisi hänelläkin olla hieman tilaa tällä juosta. Sainio antamassa sivurajaa. Mörö hakee paikan, mutta liukastuu. Ja siitä pallo GFT:lle. Sitten tutkitaan, mikä tuossa kentän pinnassa oli. Onko kosteutta siellä? Ja näin näyttävästi on. Sieltä PJK-huolto tulee kuivaamaan kentän pintaa. Pieni liukastuminen vie PJK:lta siitä hyvän maalintekopaikan. Siinä olisi Mörö päässyt laakaisemaan oikein kunnolla. Näin päästään peliä jatkamaan. Pene Filppu antamaan rajapotkua. Ottaa Koivumäen, joka lähtee jälleen nostamaan hyökkäystä. Löytää Filpun laidasta. Filppu vastaa Alamyllymäki. Filppu katsoo pitkään. Ottaa sitten Robin Doylen mukaan hyökkäykseen. Doyle Korolaiselle. Sieltä tulee Rahikainen vahvasti. Syöttö epäonnistuu. Nyt on GFT vastahyökkäys. Makowski laitaan Filpulle, mutta sieltä Alamyllymäki saa kuitenkin liuuttua vielä palloon. Ja Filppu häiriintyy sen verta paljon, että siitä maaliheitto PJK:lle. Pallo jälleen pelissä. Rahikainen Mörölle. Sieltä taustalta tulee Sainio, joka rynnistää laitaa pitkin. Hänellä Korolainen vastassa saa pelattua vielä Mörölle, mutta siihen pääsee Filppu katkoon. Korolainen Makowskille, joka hieman aikailee siinä. Alamyllymäki pääsee väliin, mutta ei saa kuitenkaan hommattua rajapotkua omalle joukkueelle. Siinä PJK:n ykköskentäisiltä hyvännäköisiä hyökkäyksiä, mitkä eivät kuitenkaan maaliin nyt päätyneet. GFT lähtee hakemaan omia yrityksiä. Korolainen ajaa keskelle, häviää kuitenkin Päiviselle ja siitä tulee GFT:lle tämän jakson ensimmäinen rike. Tom Korolainen sen verta tarttuu Päivistä kiinni, että tuomaristolla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tuo rike viheltää. Järvinen, Halme, Päivinen. Päivisen syöttö katkeaa siihen Robin Doyleen. Tämän jälkeen Korolainen tulee taustalta, pääsee kokeilemaan ja paukuttaa tämän kauden avausmaalinsa ensimmäisessä ottelussaan ajassa 8.23. GFT 2-1 johtoon. Maalintekijänä Tom Korolainen ja katsotaan, josko siihen sitten syöttäjäkin merkataan. Tarkistetaan se vielä. Näin peli jälleen käynnissä. Tässä samalla yritän
varmistaa tuon syöttäjän tuohon maaliin. Koivumäki nostaa jälleen kehtehyökkäystä. Filppu. Makovski. Arvola. Arvola syötön pääsee Strömbergin väliin. Vieläkään ole tuonne Palloliiton pelinseurantaan tullut tuosta Korolaisen maalista tietoja. Katsotaan ne sitten hieman myöhemmin. Makovski, Filppu. Ei lähde haastamaan, pelaa takaisin Makovskille. Doyleha ajaa keskelle, mutta Makovskin syöttö ei kuitenkaan häntä löydä. Samalla PIK jälleen vaihtaa osan miehistöstään. Nopealla vaihtotahdilla Järvisen syöttö katkeaa Filppuun. Rahikainen hakee sitä pitkää syöttöä Alamyllymäelle, mutta menee sen verran reilusti sivuun, että Alamyllymäki tuohon ei ylty. GFT vaihtaa samalla ykköskentällisen kehiin. Koivumäen pitkä avaus, ei kuitenkaan tavoita Arvolaa, siihen pääsee kentän pisin mies Henrik Rahikainen väliin. Purkaa sen tai katkaisee vakuuttavasti tuonne lähes ylähyllylle. Ja nyt on sitten tullut tuonne tilastoihin, että Robin Doyle merkkaa itselleen syötön Korolaisen maalista. Stenholm autiolle, siihen pääsee Mörö-väliin. Kauria syöttää keskelle, autio nopea kääntöveto. Tämän jälkeen Arvola paukuttaa tolppaan ja sitten Panu Autio yhteen kolmeen ajassa 9.17. Siinä jälleen GFT:llä oikein sarja tuli vaihe päällä, joka päättyy siihen, että Konkari Panu Autio paukuttaa kolmannesta reboundista sitä, siitä Antti Arvolalle syöttöpiste. Nyt on PIK:lla tiukka tilanne, puolet ensimmäistä jaksoa jäljellä, kaksi maalia, nyt eroa GFT hyväksi, Alamyllymäki ajaa keskelle, sieltä tulee taustalta kuitenkin Kauria, Koivumäki pelaa pitkällä, se katkeaa Alamyllymäkeen, Mörö, Arvola katkaisee taas hänen menonsa, laitaan Alamyllymäelle, Alamyllymäki vaihtaa laitaa Mörölle, syöttö menee loppuviimeen Alamyllymäelle perille, jolta sitten heikompi suoritus. Arvola lähtee nostamaan GFT-hyökkäystä. Sitten Miikka Mörö pääsee tähän väliin ja saadaan pieni hengähdys katko. Nopeasti kuitenkin Autio laittaa pallon rajapotkusta Stenholmille. Koivumäkikin nostaa taas itseään tuonne puolenkentän tietämiin. Stenholmilla on nyt tilaa laidassa. Hakee sinne takatolpalle Arvolalle. Siihen pääsee kuitenkin PJK-pelat väliin ja on lähellä, ettei tuo katko kimpua sitten omaan rysään. 9.58 ensimmäistä jaksoa takana. Niko Stenholmaan kulmapotkua. Luuppi epäonnistuu, siihen pääsee Kalle Strömbergin väliin. Paine kuitenkin säilyy edelleen tuolla PJK-päädyssä. Jälleen Stenholm pallon takana pelaajan maalin eteen. Pelaajien kautta toiselta puolta rajoista ylitse Panu Autio Stenholmille keskelle, jonka haltuunotto epäonnistuu. Sitä pääsee PIK vasta hyökkäykseen, mutta Halme ei saa tuota Strömbergin syöttöä hallintaansa ja se lipuu rajoista yli. Stenholm Kauria vaihtaa laittaa Autiolle, jolla on Halme vastassa. Autio saa pelattua kuitenkin hyvin siihen GFT-pelaajille ja tämän jälkeen Arvolan syöttö tuolta päätyrajoituun. Pysähtyy Mikke Kuusiin ja jälleen GFT:lle hyökkäyspää erikoistilanne. Ja jälleen sitä Antti Stenholm. Stenholm pelaa sitä muodon läpi. Arvola ei tuohon syöttöön kuitenkaan ehdi. PJK saa nyt hieman rauhoittua. Lähtee nostamaan. Päivinen pelaa Halmeelle. Koivumäki on tullut vastaan aika paljon. Sitten Päivisellä oli aukeamassa hyvä paikka, mutta haltuunotto epäonnistuu. Nyt on Kauria tulossa. Strömberg kuitenkin katkaisee tämän ja pallo jälleen rajoista ylitse. Panu Autio antamaan jälleen rajapotkua. Jättää sen sitten kuitenkin Kaurialle. Kauria pelaa Autiolle. Syöt kuitenkin epäonnistuu hieman.
Strömberg tulee ottamaan hyökkäystä vastaan, kunnes GFT ottaa jälleen Koivumäen ylös mukaan. Koivumäki laitaan Kaurialle, saa pallon vielä takaisin. Autiovuoro. Autio vetää ne maalin eteen, Niko Suomalainen ei kuitenkaan lähde hakemaan omaa ratkaisua. Siellä oli Koivumäki vielä ylhäällä. Nyt tulee paha harasyöttö Halmeelta. Stenholm pääsee väliin. Tämän jälkeen aukeaa PIK:lle paikka hyökätä. Strömbergin syöttö on kuitenkin huono. Arvola tulee taustalta, korjaa hedelmän. Autio rauhoittaa. Arvola. Koivumäki. Jälleen Koivumäellä on tilaa nostaa. Nyt oli hyvän näköinen ajatus siinä, mutta Stenholm ei ole riittävän reippaalla jalalla messissä mukana. Pallo ajautuu tuonne PIK-vaihtoaitioon. Sainio joutuu siinä paineeseen. Suomalainen jakaa Alamyllymäelle ja loppuviimeen Alamyllymäen kautta pallon rajoista yli ja GFT:lle sitten sivuraja tuolta omasta kenttäpäädystään. Sipilä Halmeelle. Niemelä haastaa siinä, pistää olee ja menee möröstä ohi. Niemelä jatko kuitenkin epäonnistuminen suomalaisen hyppysiin. Rahikainen luuppaa päivän korkeimman. Se menee Halmeen päähän. Tämän jälkeen siinä kova painit puolessa kentässä. PIK saa rauhoitettua tilanteen. Halme saa syötettyä siihen Sipilälle, joka pääsee möröstä ohitse, mutta pallo menee sitten rajoista ylitse. Hienosti nuori mies Eeli Niemelä puikottaa PIK-kapteeni Miika Mörön tuossa hetki sitten laidassa. Vanha matador-huuto ole kuuluu kyllä silloin esittää. Nyt Mörö rajapotku antamassa, pelaa sen Sainiolle. Sainio ajaa keskelle. Jälleen Mörö. Toista laista löytyy Alamyllymäki, jolla on nyt hieman tilaa katsoa mitä tekee. Jättää sen Mörölle ja lähtee rynnistykseen. Rahikainen. Mörö. Myllymäki löytänyt tilaa tuosta keskeltä. Mörö. Jälleen Rahikainen. Nyt on Sainiolla tilaa. Niemelä kuitenkin tulee ja tökkää pallon jälleen rajoista ylitse. 12.32 ensimmäistä jaksoa takana. GFT sitten katkaisee, mutta sieltä Alamyllymäki tulee vielä ja liukuu palloon. Pallo kuitenkin GFT:lle. Rajapotku heille. Sitä antamaan Jerri Sipilä. Antaa sen Kasperi Halmeelle. Halme ottaa Koivumäen mukaan jälleen. Siihen pääsee Leevi Sorsa väliin, mutta pallo ajautuu jälleen rajoista ylitse. Koko ottelussa oikeastaan ensimmäisiä kunnon hengähdystaukoja. Niemelä laittaa nyt pallon peliin. Jälleen Koivumäki nostaa hyökkäystä luuppaa Halmeelle, mutta Halme ei tuohon syöttöön ehdi. Leevi Päivinen nyt antamassa rajapotkua. Luuppaa sen Sorsalle, joka häviää kaksintaistelu Halmeelle. Pallo suomalaiselle ja nyt on pallossa Leevi Päivinen. Päivisen syöttö tavoittaa Lindroos, joka löytää Leevi Sorsan. Sorsa hakee takatolppaa, mutta Lindroos ei ole tässä ajatuksessa mukana. Siinä ihan hyvän näköinen aihio PIK:lta. Sipilä. Korolainen tullut myös kentälle, jakaa keskelle, johon Sipilä ehtii. Pallossa Filppu. Jälleen Sipilä. Kahden PIK-pelaan painostamana saa kuitenkin pelattua Makovskille. Sieltä tulee Järvinen Korolaisen takaa, mutta ei saa kuitenkaan palloa itselleen. GFT hieman rauhoittaa. Robin Doyle lähtee nostamaan heidän hyökkäystään. Korolainen löytää taas Doyle hyökkäys päästä. Filppu Makovskille. Makovski hakee siihen Doylea keskelle. Sieltä kuitenkin Doyle painii kuitenkin likaisin ottein. Osuu siinä Leevi Sorsaa kasvoihin ja tästä GFT:lle ensimmäisen jakson toinen rike. PIK ottaa samalla taas avausmiestyä kentälle. Sainio.
saa pelattua Mörölle, jatkaa liikettä ylöspäin. Alamyllymäki, hänellä Makovski vastassa, sieltä syvästä löytyy Sainio, ei kuitenkaan pääse jatkamaan Alamyllymäelle, joka jatkaa liikettä tuonne maalin eteen. Mörö löytääkin Alamyllymäen, saa takaisin itselle ja sieltä lähtee vasurin pommi, mutta puolisen metriä menee takatolpasta ohitse. Koivumäki ei joudu esittämään ihmeitä. Nyt maaliheitto häneltä. Mörö painostaa Korolaista. Tämän jälkeen Makovski saa pelattua sitten Mörön ja Korolaisen, anteeksi, Alamyllymäen välistä. Korolaista kuitenkin rikottiin tuossa Alamyllymäen toimesta ja siitä PJK:lle sitten toinen rike tähän ensimmäiselle jaksolle. Makovski antamaan tätä vapaapotkua. Filppu. Koivumäki. Koivumäki löytää keskeltä Doylen. Filppu jälleen pallossa, haastaa keskelle. Sitten löytyy Doyle laidasta, jolla on hyvin tilaa, mutta Mörö tulee kuitenkin pelastamaan PJK:n. Sainiolta nyt oli hätäinen jatko. Makovski löytää maali edestä Doylen. Sinne rynnistää myös Makovski. PJK:n vuoro ja sieltä Korolainen ottaa rikkeen KFT:lle, joka on numero 3 tälle jaksolle. Mörö asettelee pallon ja lähtee antamaan vapaapotkua, vaihtaa laitaa Sainiolle, joka pelaa Alamyllymäelle. Tämän jälkeen Rahikainen, Alamyllymäki, joka hakee sen poikkikentän syöttöä, ei onnistu, Koivumäki purkaa. 5 minuuttia ensimmäistä jaksoa jäljellä. Sainio lähtee haastamaan Korolaista, häviää kuitenkin pallon. Makovski, Filppu. Filppu vastaa Alamyllymäki. Nyt on Makovski pallossa. Pitkä syöttö syvälle Korolaiselle, onkin hyvä. Korolainen saa jatkettua siihen maalin eteen, mutta Alamyllymäki estää siinä Filpun lähentelyt siitä. Kulmapotku KFT:lle ja samassa ajassa vihelletään rike PJK:lle. Se on heidän 3. eli rikkeet 3-3. Vajaa 5 minuuttia jaksoa jäljellä, eli tuossa otettiin tuo hyötynäkökulma käyttöön. Siihen Makovski ja syötön jälkeen rikottiin tuossa puolen kentän tietämissä. Stenholm tulee antamaan rajapotkua. Pelaa sen Autiolle. Autio maalin eteen. Siellä on Kauria. Harhauttaa sen Strömperin, pelaa maalin eteen jälleen. Suomalainen torjuu. Päivinen Strömperille. Strömberiltä pitempi syöttö, se päätyy kuitenkin suoraan Koivumäen syliin. Koivumäki jälleen pitkällä avauksella. Kauria saa pidettyä Strömberin takana ja saa pelattua myöskin pallon Arvolalle. Arvola Stenholmille. Autio katsoo tarkkaan, mitä tekee, hänellä Toni Järvinen vastassa. 8-3 syntyneitä molemmat. Sitten Kaurian syöttö menee liikaa eteen ja Autio tuohon ehdi. Järvinen. Taas Strömberin, tämän jälkeen Päivinen, Ville Halme, kulmaa Järviselle. Järvinen hakee siinä todella näppärää kikkaa, mutta nyt vanhan miehen koivet eivät toimi kuten nuorempana. Mutta hyvän näköinen yritys kuitenkin. Pallo KFT:lle, heillä rajapotku nyt tuolta, maaliheitto. Koivumäki pitkällä. Arvola täysin vapaana, pelaa keskelle. Syöttö ei kuitenkaan tavata Kaurioa. Halme lähtee nostamaan PJK-hyökkäystä. Järvinen, Strömberi harhauttaa siinä Kauria näyttävästi. Pelaa sinne Päiviseen laitaan. Tulee Halmelle pallo. Halmelta hyvännäköinen veto, päätyy kuitenkin sinne Koivumäen hyppysiin. Ja tämän jälkeen KFT purkaa. Siinä PJK on kakkoskentäiseltä hyvää painetta ja hyvännäköinen paikka. Ei nyt lähde ihan Halmelta tuo vasurin tykki samanmoisesti kuin oikealla. Tero Syrjä keskeyttää hieman peliä. Siellä Stenholm Päivinen kaksikko ottaneet liian tiiviisti yhteen. Pääsee Halme antamaan tuon kulmapotkua. Pelaa sen maalin eteen ja se on päätyä Stenholmin jaloista omaan rysään. Koivumäki nostaa jälleen KFT-hyökkäystä Autio laidassa. Hänellä Järvinen vastassa, Autio jatko menee suoraan Päiviselle. Päivisen syöttö on kuitenkin hieman huono.
Halmeista saa haltuunsa ja pallo jälleen KFT:lle. 3,5 minuuttia ensimmäistä jaksoa jäljellä. Pallossa Stenholm. Autio katsoo rauhassa, ottaa sitten Koivumäen mukaan, joka nostanee tuohon puolen kenttään ja jakaa tänne Kaurialle, jolla on nyt tilaa, mutta syöttö menee liiaksi eteen. Tähän Eetu Kaurian jalat eivät sitten ylty. Peiko vaihtaa jälleen ykköskentällistä kehiin. Mika Saini jo antamaan rajapotkua. Mörö löytää Rahikaisen. Rahikainen takaisin Mörölle. Jälleen Rahikainen pelaa Sainiolle laitaan. Rahikainen Alamyllymäelle. KFT peittää syöttösuunnat hyvin. Sen jälkeen Autio on ryövätä pallon Rahikaiselta, mutta hieman sotkeentuu nämä omiin jalkoihinsa ja pallon rajoista ylitse. Mörö antamaan rajapotkua, Sainio hiipii maalin eteen. Nyt löytyy Rahikaiselle tilaa keskeltä. Lähtee vetämään, hyvän näköinen veto onkin ja Sainiolta vielä jatko, mutta Koivumäki kestää. Siinä pari hyvää paikkaa jälleen PIK:lta. Stenholm pistää poikittain Arvolalle. Arvola rauhoittaa. Tulee Mörö hyvin esiin sieltä, katkaisee ja saa pallon omalle joukkueelleen. Sainio hakeena puolen vaihtoa. Pelaajien mielestä tuo puolenvaihto osuus näin KFT-pelaajin. Ottelun tuomaristo ei tätä havaitse, joten siitä rajapotku KFT:lle. Standard Jerri Sipilä. Kojumäki. Hyvä syöttö Eeli Niemelä, jolla on nyt tilaa laidassa. Sinne tulee Rahikainen liukuen ja ehtii väliin. Siitä KFT:lle sitten rajapotku. Niemelä itse antamaan tuota. Ottaa Halmeen mukaan. Halme vaihtaa laitaa. Rainion puolenvaihto menee loppuviimeen Niemelälle. Halme. Jälleen Rainio pallossa. Hieman haltuunotto epäonnistuu. Sitten pääsee Rahikainen väliin. Koivumäeltä hyvä syöttö Niemelälle, joka jää sinne PJK-pelaajan puristuksiin. Saa kuitenkin pidettyä pallon itsellään Niemelä maalin eteen. Siihen ehtii Sainion väliin. Rahikainen harhauttaa siinä Rainion, mutta jatko menee sitten suoraan Koivumäelle, joka nostaa nyt nopealla jalalla ylös peliä. Niemelä jatkaa, Rainio jatkaa Niemelälle, joka vetää ne maalin eteen ja taisi Sainionkin aloista sitten lipua maalin ohi. Siinä oli jälleen oma maali lähellä. Suomalainen siellä hymyilee. Ja samalla hetkellä vierasjoukkue KFT ottaa aikalisän. Minuutti 44 ensimmäistä jaksoa pelaamatta. Hyvin pirteällä jalalla molemmat joukkueet kyllä esiintyneet. Vauhtia riittää, välttämättä aina järkeä ei niinkään. Molemmilta joukkueilta hyviä hyökkäysaiheita katkennut harhasyöttöihin ja hieman pienoiseen huolimattomuuteen. Molemmilla maalivahdeilla kourallinen torjuntoja plakkarissaan, mutta enemmänkin vedot ovat seinille pelaajiin. KFT käyttänyt kaikkia pelaajia tasaisesti kentällä. PJK:lla taas sitten periaatteessa kahden kentällisen peliä. Toissa kentällisessä miehet vaihtuvat. Sielläkin olisi kolmeen kentälliseen miehiä riittävästi, mutta Jussi Kailajärvi, yksi PJK-kokeneimmista sotaratsuista, on sen verta loukkaantunut, että häntä säästetään huomiseen peliin. Enemmänkin tulee todennäköisesti esiintymään kyllä tänäänkin kentällä. Sipilä Halmeelle. Halmeelta sieltä vähän puolen kentän alta kokeilu ja se päätyy seinään. Myöskään Tomi Tiira ei ole tänään vielä kentällä esiintynyt PJK:sta. Suomalainen. Pallo menee kuitenkin tuolta Strömbergin pään yli. Halme saa sinne blokattua Strömbergin liikkumista sen verran. Siitä maali heittovuorostaan KFT:lle. Koivumäki pitkällä Rainiolle. Sorsa tulee vielä, mutta Rainio pääsee kokeilemaan, mutta veto raakasti ohi nurkasta. Tuolta tontilta pitäisi ilman muuta saada maalia kohti tuo laukaus. Ovelasti haki toki etunurkkaa. Sorsa.
Sorsan syöttö menee suoraan rajoista ylitse GFT:lle puolesta kentästä rajapotku ja samalla GFT vaihtaa nyt nimellisesti kolmannen kentällisensä kehiin. Siinä kokemusta ja nuoruutta Korolainen Makovski kokemusosastoa, Doyle ja Filppu sitten tätä tulevaisuuden lupaukset osastoa. Makovski on menettää Strömberille. Tämän jälkeen Makovski ottaa siinä Strömberin paineen selkäänsä ja siitä sitten vapaa potku GFT:lle. Se on neljäs rike PJK:lle tähän ensimmäiseen jaksoon. Doyle antaa vapaa potku, vaihtaa laitaa Filpulle. Filppu Koivumäelle. Koivumäeltä pitkä syöttö, se päättyy halmeeseen, mutta Korolainen tulee hyvin takaa. Tämä kuitenkin vihelletään rikkeeksi. Janne Määttä noista mieltä ja siitä GFT:lle neljäs rike tälle ensimmäiselle jaksolle ja PJK:lle ihan hyvästä paikkaa vapaa potku. Määttänen näyttää, että Korolainen nyppäisi halmetta takaa kädestä ja samassa sitten PJK ottaa aikalisän. Nyt on hyvinkin lähellä, että lähteekö tuomaristolta ottelu näpeistä. GFT käy nyt todella kuumana tuosta vihellyksestä sekä pallon paikasta. Tämä kaikki toki sataa sitten kotijoukkue PJK-laariin. GFT:n puolelle ehkä ihan hyvä, että PJK otti tässä vaiheessa tuo aikalisen, saavat hieman rauhoitella tunteitaan. Edelleen tulee GFT:n puolelta kommenttia tuomariston suuntaan. PJK ottaa ykkös nyrkin kehin, Mörö. Ainakin näyttäisi antavan tuo vapaa potkun. Minuutti, 6 sekuntia jaksoa jäljellä. Sainio Alamyllymäki menee tuonne maalin edustalle. Mörö kenkäisee, hakee takaa yläpesää, mutta veto kuitenkin puolisen metriä yli ja ohi siitä takanurkasta Koivumäki. Seuraavaa katsellaan pallon menoa. Filppu saa pelattua Makovskille, Alamyllymäki pääsee väliin. Hänen jatko kuitenkin menee liian lähelle Koivumäkeä. PJK rynnistää sieltä vielä, mutta ei pääse siitä hakemaan ratkaisua. Koivumäeltä pitkä avaus ja se menee Makovskin pääkautta sitten rajoista ylitse. Suomalainen Sainiolle. Rahikainen. Mörö. Mörö vaihtaa laitaa Sainiolle. Sainio tiputtaa takaisin Mörölle. Möröltä pitkä syöttö Sainiolle. Sainio haastaa, mutta syöttö menee suoraan GFT-pelaajille. Nyt löytyy Alamyllymäki, joka jatkaa Rahikaiselle. Rahikainen Sainiolle. Sainio hakee taas maalin eteen. Mörö hakee kaukaa, eikä mene kaukaa. Kauaksi maalista Koivumäki jälleen huutaa omilleen, kuten ihan oikein tässä tilanteessa pitääkin. Möröltä kuitenkin hyvä yritys tuolta maskin takaa. Veto ei kuitenkaan tolppien väliin mene. Sainio. Rahikainen. Olisi ollut Alamyllymäki hetki sitten vapaana, mutta ei ole enää. Korolainen rauhoittaa. Tää Koivumäen mukaan hyökkäykseen. Koivumäki Doylelle. Nyt olisi takatolpalla Filppu täysin vapaana, mutta Niko Suomalainen venyy loistavaan torjuntaan. Niin sanotusti computer says no to Pene Filppu. PJK säästyy viime hetken takaiskumaalilta. Tilanne toki GFT:lle 3-1 ensimmäisen jakson jälkeen, kun joukkueet menevät punomaan juonia tuonne pukukopin suojaan. PJK:lla paljon tekemistä pelinsä kanssa, varsinkin tuon Antti Koivumäen nousujen kanssa.
siihen ei olla oltu ollenkaan valmiita ja GFT saanut lukuisia hyviä maalipaikkoja näiden nousujen jälkeen. Näin, tilanne tosiaan 1-3 GFT:lle. Palaamme ääneen jälleen toisen jakson alkaessa.
No niin, tervetuloa seuraamaan tätä Miesten Futsal-liigan ottelu PIK vastaan GFT. Toista jaksoa. Vielä parisen minuuttia taukoa jäljellä. GFT ottaa uusia lämpöjä siellä. Tilanne siis 1-3 GFT-johto. Ottelun avausmaali näki päivänvalon ajassa 0-20 Antti Arvola. Pisti pallon häkkiin Panu Aution syötöstä. 2-28 Antti Alamylmäki Miika Mörön syötöstä 1-1. Ajassa 8-23 1-2 Tom Korolainen Robin Doylen merkatessa siitä syöttöpisteen. Ja ajassa 9-17 1-3 Panu Autio. Ja siihen syöttöpisteen sitten sai Antti Arvola. Arvola laukoi tolppaa ja tästä karoista sitten Autio nakutti pallon pitseihin. Pikkuhiljaa kaikki alkaa olla valmista. Soturit astelevat estraadille. Saadaan show käyntiin. Todella vauhdikas ja viihdyttävä oli kyllä tuo ensimmäinen jakso. Tässä oli selostajakin välillä kovilla, kun tilanteita tuli liukuhihnalta. Välttämättä maalivahdeille hirveätä torjuntamääriä ei tullut. Suurimman osan vedoista torjuivat kenttäpelaajat. Toki sieltä nähtiin myöskin maalivahtien osalta hienoja pelastuksia, kuten ihan viimeisillä sekunneilla Niko Suomalainen venyi Bene Filpun laukauksen tielle. Filppu pääsi ihan sieltä maalin takanurkalta yrittämään lähes tyhjää rysää, mutta sieltä niin vain Niko Suomalainen ilmestyi ja nappasi pallon kiinni. Avauskentälliset samat kuin ensimmäisellä jaksolla, eli PIK, Alamyllymäki, Mörö, Sainio ja Rahikainen, GFT, Arvola, Autio, Stenholm ja Eetu Kauria. Näin pallo pelissä. Rahikaisen syöttö menee sitten siitä heti rajoista yli. Autio tulee tuota rajapotku antamaan, ottaa Koivumäen mukaan peliin, joka varsin aktiivisesti nousi ekalla jaksolla myöskin hyökkäyksiin. Nyt hakee Mörö kauempaa ratkaisua, mutta tuo vasurin suupaisu menee sitten noin 10 metriä ohi maalista. Antti Koivumäki selviää säikähdyksellä tuosta. Tämän jälkeen Koivumäeltä nopea avaus Arvolalle, joka on pienessä nurkassa siellä. Rahikainen tulee riistää pallon. Syöttö ei kuitenkaan tavoita omia, se menee GFT:lle. Autio hakee taas Arvola mukaan peliin. Hienosti saa pelattua Stenholmille Kauria ja jälleen otetaan Koivumäki mukaan. Stenholm löytyy laidasta. Kauria Arvola maalidessa ihan vapaana. Autio, mutta ei saa palloa haltuun eikä pääse yrittämään laukausta. Rahikainen Mörölle. Mörön jatko päätyy sitten rajoista yli ja siitä maaliheitto GFT:lle. 48 sekuntia toista jaksoa takana. Jälleen aloitettu peli ainakin vauhdikkaasti. Koivumäeltä pitkä avaus päätyy tällä kertaa Rahikaiselle. Alamylmäki ei pääse siitä kahden GFT-pelaan välistä. Loppuviimeen pallo Alamylmän jaloista sitten rajoista yli. Kauri antamaan rajapotkua. Stenholm syöttö katkeaa Alamylmäkeen, ei saa kuitenkaan pelattua omilleen. Kauria lähtee nousuun, ei pääse Rahikaista ohi. Ja siitä PJK:lle sitten rajapotku. Rahikainen. Mörö. Halme tullut kentälle. Jälleen Mörö pallossa. Alamylmäki. Alamylmän syöttö löytää Rahikaisen. Rahikaisen puolenvaihto katkeaa GFT-pelaajia. Tämän jälkeen Rahikaisen jalkojen kautta pallo rajoista ylitse. Stenholm. Strömberg ahdistaa häntä. Tämän jälkeen Koivumäki pallossa. Strömberg menee iholle. Saakin lähestulkoon katkaistua tuon ja Aution kenkäisy päätyy toiselle puolelle kenttää rajoista yli ja PIK saa hyökkäyspään rajapotkun. Sitä antamaan nuori mies Ville Halme. Järvinen tulee antamaan lähimahdollisuuden. Siinä Halmekin hieman sekosi ajatuksissaan ja pisti itselleen pienen eteen ja tämän jälkeen vasta syötti tuonne
Päiviselle tuomaristolle. Tämä ei mene läpi. Pallon paikka sama. Pallon antaja vaihtuu, eli siitä GFT:lle rajapotku siellä. Toinen tuomarista Tero Syrjä ilmeisesti radion välityksellä käymään, että sen kanssa tilannetta läpi. Nyt on Eeli Niemelä, loistava paikka, mutta siihen pääsee Järvinen väliin. Niemelä itse antamaan tuo kulmapotkua. Pelaa hänen maalin eteen, se pysähtyy kuitenkin Päiviseen. Kymmenisen metriä kulmapisteeltä omaa maalia kohti, rajapotku, ja Eeli Niemelä menee sitä myöskin itse antamaan. Halme hakee syvästä tilaa, Sipilä antaa siihen screenin, Halme kokeilee yhden maalin eteen, se katkeaa Järviseen, ja tämän jälkeen Halmeen kautta pallon rajoista jälleen ylitse. Leevi Päivinen tulee antamaan tämän rajapotkua. Järvisen syöttö menee suoraan Halmeelle. Sipilältä sinne on päästä Järvinen väliin, mutta ei pääse katkoon. Nyt kuitenkin Päivinen saa ryövättyä pallon PJK:lle. Strömberg Päiviselle. Halme takaisin Päiviselle. Sitten Järvinen. Järvinen pistää määrämittaisen laitaa pitkin. Halme yrittää jakaa siihen keskelle, mutta tähän pääsee sitten Rainio väliin. Ja siitä PJK:lle tuota kulmapisteen Haminoilta, taitaa olla ihan kulma. Näytti kyllä, että tosi rajoista, sivurajasta mennyt ylitse, mutta näin saa Halme aseteltua pallon oikeaan paikkaan, antaa siihen Järviselle, joka siellä häviää kolme GFT-pelaa keskellä taistelua ja pallo Koivumäelle. Koivumäki katsoo ja tämän jälkeen pitkä syöttö Halmeelle. Halme ohjaa pallon ohi maalista suomalainen Strömberille. Strömberg harhauttaa Halmeen ja tästä tulee sitten toisen jakson ensimmäinen rike ajassa 2.24. PJK:lle siitä vapaa potku. Päivinen antaa sen Mörölle. Mörö takaisin Päiviselle. Järvinen on siellä syvässä, yrittää jatkaa ykkösellä. Mörölle ei onnistu. Koivumäki on Niemelällä tilaa laidassa. Niemelä pelaa keskelle Halmeelle, jonka jatko epäonnistuu. GFT kuitenkin pitää pallon hallinnan siinä. Rainio vääntää vahvasti Alamyllymäen kanssa. Sitten Järvinen tulee korjaa hedelmän, lähtee itse nousuun. Rauhoittaa Alamyllymäki. Päivinen. Mörö. Jälleen Päivinen, nyt ei löydy pitkää syöttömahdollisuutta. Alamyllymäki kokeilee, siihen pääsee Sipilä väliin. Sieltä tulee kuitenkin Alamyllymäki ja katkaisee tuon rynnistyksen. GFT vaihtaa koko kentällisen. PJK:lta vaihtuivat vielä pari miestä. Järvinen sekä... No nyt meni jo itseltä ohi, kuka toinen. Päivinen taisi tulla pois. Ja sieltä tuli Sainio ja Rahikainen kentälle. Filppu jakaa keskelle Makovskille. Makovski hakee omaa ratkaisua. Siellä oli Korolainen täysin vapaana takatolpalla. Robin Doyle Filpulle. Sainio ahdistaa häntä. Doyle hyvin pyörii nyt tämä GFT. Niin sanotun kolmoskentällisen peli. Sitten tulee Raikainen. Ei kuitenkaan saa palloa itselleen. Korolainen rauhoittaa. Kääntyy siinä keskellä. Doyle. Doidilta hyvä syöttö Korolaiselle, mutta siihen laukausyrityksen väliin ehtii sitten Alamyllymäki. Ja sitten onkin Määttäsellä asiaa Rahikaiselle. En osaa sanoa, että mistä oli kyse. GFT:n rajapotkulla kuitenkin jatketaan Robin Doyle pallon takana. Pelaa siihen maalin eteen, yrittää pelata, Mörö katkaisee, Korolainen, Koivumäki. Koivumäki löytää keskeltä Doylin, joka on päästä kääntyä, Mörö hakee kaukaa, menee, veto menee kuitenkin ohi maalista. Koivumäki Korolaiselle, Doyle ei pääse Rahikaista ohi. Tämän jälkeen Rahikaista rikotaan kaksissa miehin, Korolainen sekä Doyle, ja tästä tulee sitten GFT:lle toinen rike tälle toiselle jaksolle. Lindroos
Sainio harhauttaa Korolaisen, saa pelattua vielä Alamylymäelle pallon, sitten lähtee PJK, sininen rintama, Alamylymäki Mörölle, Möröhönen maalin eteen, väliin pääsee kuitenkin Bene Filppu, lähtee jalalla nostamaan, saa vielä Makoskita pallon takaisin, ei kuitenkaan pääse Alamylymästä ohi, nyt jälleen tulee PJK, Alamylymäki Sainiolle, Sainio ei saa pelattua keskelle, Doyle ryöstää pallon ja tämän jälkeen Doyle juoksee Möröä päin ja sitten PJK on ensimmäinen rike tälle toiselle jaksolle, on nähnyt päivän valon. Nuori mies Robin Doyle ennakkoluulottomasti lähti ohittamaan Möröä ja lähes konkarin tavoin haki sitten virheen PJK:lle. Makowski Korolaiselle, Korolaisella Lindroos vastassa. Korolaisen syöttö Doylelle menee kuitenkin pitkäksi. PJK:lle siitä maaliheitto. Levi Sorsa tullut myöskin kentälle sekä Kalle Strömberg. Makowski voittaa Strömbergiltä pallon, saa jatkettua Korolaiselta. Korolainen saa pelattua vielä Doylelle. Doyle pienessä kulmassa yrittää pelata Lindroosista ohi, ei onnistu. Nyt on Sorsan vuoro lähteä nostamaan hyökkäystä. Hyvä syöttö Lindroosille. Lindroos kuitenkin yksin kolme ja KFT-pelaajaa vastaan saa kuitenkin säilyttyä pallohallinnan. Tämän jälkeen Strömbergin syöttö painuu liian korkeana Levi Sorsan yli ja siitä KFT:lle maaliheitto. KFT vaihtaa samalla ykköskentällistä kentälle. Koivumäki pitkä avaus hakee jälleen Arvola. Arvola jatkaa maalin eteen, menee kuitenkin taakse. Kauriasta nähden Sorsa nostaa hyökkäystä. Työntää siinä Kaurien pois. Tämän jälkeen harautus epäonnistuu. Nyt on KFT-vuoro kontrata. Sieltä Autio pääsee hakemaan ratkaisua, mutta siihen pääsee Lindroos väliin. Ja KFT:lle siitä kulmapotku. Autio antaa sen nopeasti hakea Arvolaa maali edestä. Ei onnistu. Tämän jälkeen toinenkin yritys epäonnistuu. Strömbergin vuoro tulla. Nyt on Päivinen pallossa. Halme. PJK saa hieman rauhoitettua. Strömberg ei pääse Arvolasta ohi ja ottaa sinne sitten samalla itselleen vaihdon. Alamyllymäki tulee aidosta ja asettelemaan palloa. Päivinen loppuviimeen tuo sivurajan antaa. Alamyllymäki lähtee nostamaan jalalla, hakee sitten omaa ratkaisua, mutta veto 5 metriä yli maalin. Koivumäki nopeasti Kaurialle, Kauria Stenholmille, Autio. Stenholmin syöttö katkeaa, saa kuitenkin pallon takaisin ja sitten Kaurialta määrämittainen Autiolle. Autio tsippaa, mutta tsippaa ohi takanurkasta. Suomalainen siinä hieman haastaa kommenteillaan Autio ja molemmat miehet nauravat. Hymyssä suin, vakavasti, mutta hymyssä suin, näinhän se kuuluu mennä ilon kautta. Mörö, Alamyllymäki tekee hyvin itselleen tilaa laidassa. Sainion pitkä syöttö katkeaa siihen Arvolan jalkoihin. Pallo ajautuu Autiolle, joka ei pääse siinä Alamyllymäestä ohi. Nopea vastahyökkäys PJK:lta. Alamyllymäki hakee jälleen laukausta, pysähtyy Stenholmiin. Rahikaisen syöttö on huono. KFT lähtee nyt omaan rynnistykseen. Arvolalta jatko ja sinne Alamyllymäki liukuu ja katkaisee tuon hyökkäyksen. 6.25 takana toista jaksoa. Tilanne edelleen 1-3. Stenholm rajapotkua antamaan. Yrittää hakea Arvolaa, ei onnistu. Alamyllymäki Mörölle. Nyt on Sainio pallossa. Alamyllymäki häviää kaksinkappalu Autiolle. Autio ei saa kuitenkaan pelattua keskelle. Jälleen Autio pallossa. Nyt on Mörö vastassa ja Mörö saa katkaistua. PJK. Monta katkoa tässä pelissä, jonka he ovat itse hukanneet, ja tämän jälkeen Rahikainen tulee laukauksen eteen ja osuu käsineen palloon, ja siitä aivan tuosta kutosen rajalta tulee sitten vapaa potku käsivirheestä KFT:lle, ja siinä on PJK:lle sitten toisen jakson toinen rike. Eetu Kauria pallon takana ottaa pitkän vauhdin. Suomalainen miehittää omilla kenttäpelaajillaan tuon etunurkan. Arvola on ajanut itsensä tuonne Mörön ja Suomalaisen väliin. Autio hakee hieman kauempaa paikkaa. Stenholm todennäköisesti tekee screenin.
kauria. Hakee siinä Stenholmia, mutta suomalainen kestää. Koivumäki. Tuli Rahikainen hyvin, ei kuitenkaan saanut palloa itselleen. Tämän jälkeen Koivumäeltä pitkä syöttö ei onnistu. Sorsa. Sorsalta veto ja se päätyy suoraan Koivumäen hyppysiin. Suhteellisen helppo laukaus maajoukkueen maalivahdille Arvola nopeasti Kaurialle. Kauria haastaa Rahikaisen ja tämän jälkeen lähtee pommi, joka jälleen pysähtyy suomalaiseen. Koivumäki tulee vauhdilla. Pelaa sinne maalin eteen ja maskin takaa on päätyä jopa maaliin. Suomalainen havaitsee tuon löysän kärsyn viime metreillä, mutta saa huokaista helpotuksesta, kun pallo menee ohi tolpan. Maaliheitto peikolta, suomalainen pelaa Lindroosille. Lindroos saa haltuun pallon. Siellä oli monta GFT-pelaajaa vastassa, saa kuitenkin rauhoitettua. Toiseen laitaan Sorsalta luuppi Järviselle. Järvinen ei tähän ehdi ja Niemelä purkaa sitten tänne ylähyllylle asti. Siitä sivureja peikolle. Järvinen jättää pallon Lindroosille. Lindroos hakee ne maalin eteen Päivistä, mutta Päivinen on metrin päässä tuosta kohtaa. Pallo jälleen GFT-pelaajien kautta rajoista yli. Katsotaan, minkälainen kuvio tällä kertaa tulee. Sorsa ajaa maalille, Järvinen hakee vähän kauempaa. Päivinen nopeasti Sorsalle, joka ei kuitenkaan saa palloa haltuunsa. Siitä sivuraja GFT:lle vuorostaan Niemelä antamaan tätä. Koivumäki jälleen mies nostaa jalalla tuonne puolen kenttään, saa rauhassa tuoda pallon. Nyt on Järvisellä paikka hakea maalia, mutta veto menee hiukseen hienosti ohi. Ohi maalista ja tilanne säilyy edelleen 1-3. Siinä oli kostautua Koivumäen nousut. Järvinenkin pääsee vielä paremmalla jollaan yrittämään, mutta tällä kertaa tuo ei onnistu. Koivumäki pitkä pallo Kaurialle. Anteeksi, Sipilälle. Pallo nyt suomalaisen kautta Sorsalle. Sorsa jatkaa nopeasti Päiviselle. Päivinen yrittää jatkaa Sorsalle, mutta tuo jatko menee sitten taas Koivumäelle asti. Sipilä Halmeelle. Halme Rainiolle, joka lähtee nostamaan. Ajaa keskelle, pelaa laitaa Niemelä. Niemelä hakee pienestä nurkasta, suomalainen torjuu. Tämän jälkeen Sorsa lähtee peikoon hyökkäys tekemään, mutta mies sotkeentuu omiin ajatuksiinsa. Pallo jälleen GFT:lle. Niemelä. Niemelän syöttö Lindroosille. Sitten painii Halme ja Lindroos. Halme sen sieltä loppuviimeen saa. Rauhoittaa Sipilä Niemelälle. Niemelä vastaa Lindroos. Ajaa keskelle. Puikkelehti ei saa jalkaa millään vapaaksi. Antaa sitten viereen Rainiolle ja siinä on tulla törmäyly. Törmäys omien joukkuekavereiden keskellä. Halme syöttö löytää sieltä Sipilän. Sitten Niemilä lähtee jälleen kuljettamaan. Sorsa ryövää häneltä pallon. Rauhoittaa. Pelaa suomalaiselle ja suomalainen kenkäisee sitten samaan suuntaan. Painissa säilyy edelleenkin PIK päädyssä. GFT rummuttaa nyt kovastikin. Siellä alkaa muutamalla PIK-pelaajalla piiputtamaan jo. Kova veto tulee Filpulta, pysähtyy jälleen kenttäpelaajiin. Koivumäki sieltä Sipilä jatkaa nopeasti Filpulle. Filppu nostaa GFT-hyökkäystä. Sainio on riistää pallon ja saakin hommattu omalle joukkueelleen rajapotkuun. Ja PIK pääsee viirusta viimein vaihtamaan noita väsyneitä miehiä penkille ja tuoretta verta kehiin. Sainio. Rahikainen. Nyt on huono jatko Rahikaiselta. Sipilä saa pallon kuin tarjottimelta. Makovski luuppaa Rainiolle. Rainio pääsee kääntymään Rahikaisen ahdistelmana ja tämän jälkeen Rahikaisen kautta pallon rajoista ylitse. Siinä oli Rikekin todella lähellä jo. 10,5 minuuttia toista jaksoa jäljellä. GFT rajapotkuu ja se antaa Bene Filppu. Pelataan pohjalle Doylelle. Doyle hakee kauempaa ja se pysähtyy sitten heti ensimmäiseen miehen. Nyt on ollut molemmilta joukkueilta hieman ajatus kateissa.
tämän toisen jakson ajan nyt on ollut liikaa vauhtia. Ei oikein ajatus luista. PIK pallossa, Sainio jakaa Mörölle. Mörö toiseen laitaan Alamylymäelle, jolla loistava tontti ja loistava torjunta Koivumäeltä. PIK:lta hyvä vastahyökkäys. Antti Koivumäki pitää PIK:n yhdessä maalissa. Sainio antamaan kulmapotku, Alamylymäki ajaa tuonne maalin edustalle. Mörö yrittää sinne pelata. Nyt on 3-1 GFT:llä. Korolainen syöttää sinne Filppulle. Filppu tekee tolpan kautta maalin. Mörö käy antamassa palautetta tuomaristolle. Hän ei ollut tyytyväinen edelliseen tilanteeseen. Olisi toiminut vapaa potkua joukkueelleen. Se ei muuta tilannetta ja tosiasiaa, että GFT menee nyt 1-4 johtoon ajassa 29-50. Katsotaan nyt vielä, että merkataanko tuo Filppulle. Käviko pallo maaliviivan yli ennen kuin Rahikainen siihen osui. Alamylymäki ei pääse Makovskista ohitte. Korolainen. Filppu. PJK tulee vahvalla prässillä. Koivumäki. Toista laista löytyy Makovski täysin vapaana. Mörö painostaa häntä. Korolainen, Makovski. Nyt menee Makovskin syöttö harakoille. Alamylymäki lähtee omaan nousuunsa. Saa pelattua Mörölle. Mörö hakee sen maalin eteen jälleen, mutta siihen ehtii sitten Makovski väliin. Katsotaan nyt vielä tuo edellisen maalin tekijät. Varmistellaan tilastot. Sainio kulmapisteellä. Pelaa Mörölle. Möröltä hyvä pommi. Tulee maskin takaa, mutta Koivumäki edelleenkin pysyy pallon edessä. Sen jälkeen Möröltä hyvä syöttö maalin eteen. Alamylymäki se jatkettua Sainiolle. Sainio vetää sinne mies muuriin. Filppu ja Rahikainen ottaa siitä rikkeen. Ja taitaa nousta myöskin ottelun ensimmäinen lappu. Kyllä juurikin näin. Ensimmäinen varoitettu pelaaja on Henrik Rahikainen. Noin 9 minuuttia 20 sekuntia toista jaksoa jäljellä. Rupeaa PJK:lla tulemaan kiire, jos meidän ovat tästä pisteitä itselleen naarata. Strömberg Järviselle, Järvinen Päiviselle. Päivinen pistää vaan rajaa pitkin sinne. Stenholm ehtii väliin, mutta Stenholmin jatko menee sitten rajoista ylitse. Päivinen antamaan rajapotkua. Ja nyt hieman PJK:lla sekaannusta, mitä tehdään. Päivinen kulmaa Halmeelle, Halme takaisin Päiviselle. Päiviseltä hieman ei oikein askeleet sovi tuohon vetoon, mutta tuo veto sitten loppu viimein GFT-pelaajien kautta toiselta puolta rajoista ylitse ja PJK saa pidettyä paineen tuolla hyökkäys päässään. Päivinen jälleen pallon takana. Pelaa maalin eteen Halmeelle ja hyvä jatko tuleekin, mutta menee jälleen ohi maalista. Ottelutuomaristo näkee kuitenkin pallon osuneen myös GFT-pelaajiin ja siitä sitten kulmapotku toiselta reunalta Ville Halme vuorostaan antamaan tätä. Pallo Järviselle, Järvinen maalin eteen ja siinä on Kalle Strömberg ja tilanne kaventuu 2-4 ajassa 31-0-0. Taitaa olla Kalle Strömbergille kauden toinen häkki. Ja vanhalle herralle Toni Järviselle kauden avauspiste syöttömerkinnällä. Todella tärkeä kavennus PJK:lle. 9 minuuttia heillä vielä aikaa nousta takaa. GFT:llä toki pullat tällä hetkellä hyvin uunissa. Koivumäki Stenholmille. Stenholm hakee loistava poikkeentä syöttö Arvolalle, mutta Arvolan jatko pysähtyy jälleen kerran Henrik Rahikaiseen. Varsinkin tällä toisella jaksolla GFT on saanut monta kertaa PIK-muodon läpi pelattua toiseen kulmaukseen tai sitten syötettyä Koivumäen pitkällä syötöllä. Nyt tulee autiolta hyvä pommi, mutta suomalaiselta vielä parempi torjunta.
Niin olin tuossa sanomassa, että Koivumäki on saanut monasti pelata heittämällä tuonne Arvolalle, joka on hiipinyt sinne PIK-muodon taakse. PIK näitä paikkoja ei ole tällä toisella jaksolla hirveästi saanut käytettyä, mutta paine on aina nopeasti siirtynyt PIK:n päähän. Nyt tulee Kauria pitkällä vauhdilla ja pitkäksi menee tuokin veto. Hyvä, että mies ei mene parketista läpi, kun kenkäsee kiukuspäissään lattiaa. Loistava vetopaikka oli, mutta veto lähemmäs 10 metriä yli maalin. Suomalainen pelaa laitaan. Ala Myllymäki vastaan Stenholm. Tämän jälkeen pallo Mörölle. Nyt pääsee Ala Myllymäki liruttamaan ja tilanne on nyt hetkessä 3-4. 31-32 näyttää pelikello. PIK on tullut maalin päähän. Ala Myllymäki tekee liruttaa niin sanotusti ja jälleen Mörölle siitä syöttöpiste. Koivumäki Sipilälle, joka vaihtaa laittaa. Niemelä löytää maali edestä Rainio, jonka jatko kuitenkin epäonnistuu. Näin tilanne on tosiaan hetkessä sitten jo PIK:n kannalta siedettävämpi. GFT:lläkin hieman paine tulee takaisin tuonne takaraivoon, että vieläkö tässä käy huonosti. Sipilä loistava torjunta suomalaisilta. Tämän jälkeen Strömberg on kikkailla pallon jo omaan verkkoon, mutta PIK säästyy siinä takaiskulta ja siitä tulee sitten kulmapotku GFT:lle. Eli Niemelä antamaan kulmapotkua. Yrittää pelata Rainiolle siinä. Nyt on Halmeella 1-1 Halmetta vastaan. Tämän jälkeen Lindrusilta hyvä veto. Se pysähtyy kuitenkin Koivumäen hyppysiin ja siitä nyt vuorostaan PIK:lle kulmapotku. Nopea hyvä vastaisku PIK:lta. Nyt on tähän peliin tullut taas elämää lisää. Lindroos pelaa maalin eteen, Päivinen pyyhkäisee pölyt pallosta. Ja siitä sitten toiselta laidalta sivuraja GFT:lle. Eeli Niemelä jälleen antamaan sitä. Halme ajaa pois, hakee tila keskeltä, saakin pallon. Saa pelattua takaisin Niemelältä, joka jatkaa, mutta Sipilä ei tuohon syöttöön ehdi. Siitä PJK:lle sitten rajapotku. Sitä antamaan Ville Halme. Pelaa sen Lindrusille, Lindrus jakaa toisen laitaan Strömberille, Strömberi nopea jatko, pysähtyy Eli Niemelä, nyt on Rainio pallossa, pelaa keskelle, Kasper Halme tulee sieltä, rynnistää miesmuurin läpi. Hieman oli kulmikkaat harhautukset, mutta toimivat, Eli Niemelä hakee jalkaa vapaaksi, ei pääse kuitenkaan Ville Halmeesta ohitse ja siitä PJK:lle sitten raja potku. Ja samalla PJK vaihtaa jälleen ykköskentällisen kehiin. Miika Mörö tulee antamaan tuon rajapotkun. Juurikin näin. Vaihtaa laitaa Sainiolle. Sainio ajaa keskelle. Saa pidettyä pallon omalla joukkueellaan Mörö Alamyllymäelle. Tämän jälkeen Alamyllymäältä puolen vaihto. Rahikainen ehtii siihen, mutta tämän jälkeen loppuu tekniikka kesken sekä kenttä. GFT:lle sitä maaliheittoa ja samalla GFT vaihtaa sinne miehiään. Tuon Sipilällä hieman vapaata baanaa laidassa. Joutuu siinä kahden PIK-pelaan puristuksiin. Sainio korjaa hedelmän. Yrittää sinne hommata sivurajaa, ei onnistu. Sipilä jakaa laitaan Bene Filppulle. Filppu hakee takatolpalle Korolaista, mutta Korolainen ei aivan ehdi tuohon. Hyvä suoraviivainen hyökkäys GFT:ltä ja hyvä ratkaisu Bene Filppulta. Tom Korolaiselta loppuu hieman mitta kesken ja hän ei tuohon vetosyöttöön kuitenkaan ehdi. Noin 7 minuuttia toista jaksoa jäljellä. Möröltä kova syöttö puoleen kenttään. Alamylymäen jatko päätyy kuitenkin Koivumäelle. Koivumäki löytää loistavasti keskeltä Makovski, joka laikkaa laitaan Filppulle. Filppulta nopea ratkaisu menee kuitenkin ohi etunurkasta ja siitä sitten toinen tuomari näyttää kulmaa ja toinen tuomari näyttää maaliheittoa ja silloin pätee, että kumpi on ykköstuomari tänään. Määttänen näyttää, että kyllä minä oikeassa olen, kulma potku siitä kuuluu antaa. Makovski kaukaa maalin eteen ja Tom Korolainen kuittaan 3-5. 33-11 pelattu. Tilanne 3-5 GFT:lle.
maalintekijänä toistamiseen tänään jo Tom Korolainen ja syöttöpinna tuosta Ari Makovskille. Korolainen 2+1 kauden ensimmäisessä ottelussaan. Loistavat tehot ja nyt mies ryövää Lindroosta palloa ja sitten on Lindroosille tulossa varmasti lappu. Rike ainakin ja se on 4. PJK:lle tähän toiselle jaksolle. Ja kyllä sieltä lappu myöskin Mikke Lindroosille nousee. Tom Korolainen ei ole näitä nuorimpia pelaajia tänään kentällä esiintyvistä, mutta ainakin virtaa miehellä tänään on riittänyt. Pari maalia, yksi syöttö ja useampi aiheutettu vapaapotku. Filppu kulmalta sinne ja Doyle jatkaa, mutta suomalainen torjuu. Strömberg. Ai, Korolainen pääsee siihen väliin, mutta ei kuitenkaan ehdi niin hyvin siihen väliin, että olisi saanut vaarallista tilannetta aikaiseksi. Suomalaisen maaliheitto menee, avaus menee suoraan Makovskille. Pallo kuitenkin taas PJK:lla. Järvinen hakee näin pikkunäppärää, ei onnistu. Makovski katkaisee. Doyle purkaa Päiviselle. Strömberg jakaa Päiviselle. Sinne tulee Korolainen. Pikku pulkallakin jopa tämän jälkeen. PJK:n pelaajilla hieman sekaannusta, kuka menee siihen. Suomalainen komentaa sinne Lindroosia. Ja Järvinen rauhoittelee Lindroosia, joka on jo tässä vaihdossa aiheuttanut keltaisen kortin itselleen. 5 minuuttia toista jaksoa jäljellä. Jälleen tilanne näyttää GFT:lle paljon paremmalta. Robin Doylen rajapotku menee täysin harakoille siitä PJK:lle sitten toiselta reunalta omansa. Leevi Päivinen asettuu sitä antamaan. Pistää pidemmällä, siihen pääsee Doyle väliin, jakaa suoraan Korolaiselta, joka kääntää ja hyvä yritys onkin, hakee takanurkkaa. Suomalainen hyvin mukana myöskin, veto ohitse. Järvinen löytää laidasta Strömberg, joka ei aivan ylty tuohon syöttöön. Nyt on taas vauhtia pelissä. Bene Filppu vastaan Lindroos, Korolainen vastaan Päivinen ja tämän jälkeen pallossa Koivumäki. Koivumäki löytää keskeltä Filppun, joka loistavasti tulee hakemaan paikkaa. Makovski pääsee Strömbergistä ohi, pistää Doyle liikkeelle, saa pallon vielä takaisin itselleen. Nyt on Filppu, Filppulta hyvä veto ja siihen on päästä Doyle karoille, mutta ei onnistu. Tämän jälkeen Päivinen suojaa pallon yli rajoista ja siitä PJK:lle sitten rajapotku. GFT vaihtaa ykköskentällisen kuten PJK:kin tässä välissä. 5.5 minuuttia toista jaksoa jäljellä. Sainio, Mörö, Sainio jälleen Alamyllymäki. Alamyllymäki lähtee rynnistämään sieltä. Pujottelee, pääsee vedolle, mutta veto päätyy sitten Arvolan jalkoihin ja siitä sitten rajapotku PJK:lle. Sainio tulee antamaan tätä rajapotkua. Alamyllymäki painii tuolla maalin edestä Stenholmin kanssa. Mörö hakee siitä maalin eteen, mutta veto yli maalin. Koivumäki nosti jo kädet pystyyn aikaisemmin. Jos olisi suoraan mennyt maaliin, niin siitä olisi vain maaliheitto tullut GFT:lle. Arvola. Rahikainen punnertaa sieltä ja punnertaa niin hyvin, että saa siitä PJK:lle jälleen pallon rajapotkun merkeissä. Ja tätä jälleen antamaan Sainio. Alamyllymäki pääsee vetämään, mutta se pysähtyy tuohon GFT:n miesmuuriin. Arvola Kauria kaksikkoon. Jälleen Sainio juonimaan tuota rajapotkua. Yritetään pelata tuohon muodon keskelle, se epäonnistuu. Sen jälkeen Arvola punnertaa, mutta jälleen hänen jaloistaan pallon rajoista yli. GFT:lle 3. perättäinen rajapotku aikalaan samasta kohtaa. Sainio lyhyellä siihen Mörölle. Mörö hakee taas maalin eteen, ei onnistu. Autio jää sinne Rahikaisen alle ja siitä tulee 5. rike PJK:lle tälle toiselle jaksolle. Arvola maalin eteen Kaurialle ja sitten sekoaa jo Kaurian ajatukset. Eli PJK:lla on nyt rikkeet täynnä. Seuraavasta rikkeestä mennään sitten Kympin täplälle. Mörö, Rahikainen, Sainio jälleen Mörö pallossa. Mörö hakee sinne keskelle, Rahikaista ei onnistu, Stenholmin katko päätyy seinille.
Mörö löytää nopeasti Alamyllymäen. Ei löydy vetopaikkaa. Jakaa Sainiolle. Sainio ajaa keskelle. Hakee ristikulmaan. Alamyllymäke ei onnistu. Järvinen vaihtaa reunaa Mörölle. Siellä oli Sainio liikkumassa hyvin, mutta Mörön syöttö menee liiaksi eteen. Ja siitä GFT:lle maaliheitto. Koivumäki avaa nopeasti Autiolle. Autio vastaa Halme. Ei lähde haastamaan. Löytää Stenholmin toista laidasta. Stenholm hassuttaa Strömperin. Pelaa keskelle. Arvola vetää, mutta vetää ohi maalin. Suomalainen katsoo nopea. Syöttösuunta ei löydy. Järvinen Päiviselle. Halme. Pidempi syöttö. Stenholm katkaisee tämän ja siitä puolen kentän tietämiltä PJK:lle rajapotku. 4:15 toista jaksoa jäljellä. GFT johtaa ottelua 5-3. Järvinen löytää Strömperin. Strömperi vaihtaa reunaa Päiviselle. Päivinen pohjalle Halmeelle. Strömperi. Järvinen hakee vetopaikkaa. Ei onnistu siinä. Päivinen. Jälleen Halme pallossa ja Halmeen syöttö päätyy sitten kauria jalkojen kautta jälleen kentän rajojen ulkopuolelle. Järvinen tulee ainakin asettelemaan tuon pallon. Katsotaan, antaako hän itse tuon sivurajan. Strömberg hakee vähän kauempaa tilaa itselleen. Saakin pallon. Harhauttaa sinne Arvolan. Vetää maalin eteen. Pysähtyy Stenholmin pakaraan. Ja siitä sitten Autio purkaa pallon rajoista yli. Jälleen PJK:lle rajapotku. Tuo on ollut kotijoukkueelta hyvä paine tässä viimeisen minuutin ajan. Pallo jätetään rajalle. Järvinen maalin eteen sinne, mutta se menee sukkana läpi. Strömberg eikä Halme ehdi tuon palloon. Koivumäki pääsee sitten hakemaan sen tuolta katsomorakenteiden takaa. Siitä rajapotku GFT:lle vuorostaan Jerry Sipilä tullut kentälle antamaan, eli GFT vaihtoi kentällistä. Eli Niemelä, Kasperi Halme, Jerry Sipilä sekä Valtteri Rainio. Halmeen jatko menee sitten taas sukkana läpi toiselta reunalta ja siitä GFT:lle rajapotku Eili Niemelästä antamaan. Halmeella on tilaa tuossa puolessa kentässä. Painii Ville Halmeen kanssa, eli Halmeet vastakkain. Loppuviimeen jälleen GFT:lle siitä rajapotkuja. Eili Niemelä tulee löyrästi sitä taas antamaan samalla. Jussi Kailajärvi käy nappaamassa itselleen siitä keltaisen kortin ja todennäköisesti tarkoittaa sitä, että mies nappaa siitä yhden ottelun huilin itselleen. Eli 4. keltainen tällä kaudella. Mies on sen verran loukkaantunut, että tuskin olisi pystynyt huomennakaan pelaamaan. Niemelä antaa tuon rajapotku Kasper Halmeelle. Sipilä tai Koivumäen mukaan peliin. Koivumäeltä pitkä avaus, se lipeää suoraan suomalaiselle asti. Suomalaisen pitkä avaus vuorostaan menee Kalle Strömberille. Strömberg painii, häviää tuon kuitenkin. GFT korjaa potin, mutta sitten tulee nuori mies Leevi Päivinen, pelaa Ville Halmeelle. Strömberg Järviselle, Järvinen nopea jatko Halmeelle. Ville Halmeelle nimittäin, mutta siellä Kasperi Halme saa potkittua pallon jälleen rajoista ulos. 3:08 toista jaksoa jäljellä, PJK vaihtaa. Veikkaisin, että kohta puoliin aika lisää ruvetaan ottamaan. Mörö taas maalin eteen, mutta se pysähtyy nyt Eeli Niemelään. Alamyllymäki oli jälleen liikkumassa vapaaseen paikkaan, mutta Mörön syöttö ei häntä tavoita. Mörö pelaa Sainiolle, tämän jälkeen kulmasta Alamyllymäki, joka jatkaa kerrasta tuohon muodon keskelle, mutta Kasper Halme pääsee siihen palloon ennen Miika Sainioa. Ja juurikin näin PJK kotijoukkue ottaa tässä kohtaa aikalisän, noin 3 jaksoa jäljellä. 2 maalia kirittävänä, jos haluavat pisteelle tässä ottelussa. Siellä PJK vaihtopenkiltä huomataan, että Toni Järvinen on pukenut tuon lentävän maalivahdin paidan päällensä. GFT varmasti huomasi myös tämän. Panu Autio ottaa nyt kapelimestarin roolin ja piirtää alivoimakuvio heille.
Ennen ottelua tosiaan GFT:n päävalmentaja Kim Räisänen ohjeisti seuraamaan heidän nuorisokaarttiaan, eli Pene Filppu, Robin Doyle, Eeli Niemelä ja Valtteri Rainio. Ja täytyy sanoa, että tämä nelikko on ollut kyllä esiintynyt tänään edukseen. Varsin laadukasta, vauhdikasta peliä ja monasti miehet ovat yksi ykkösiä vieneet PJK:ta vastaan. Alivoimapelin aluksi ainakin Räisänen luottaa kokeneeseen nippuun. Toki siellä hieman kokemattomampi Eetu Kauria on myöskin, mutta Stenholm, Arvola, Autio edustavat joukkueessa vahvaa kokemusta. Järvinen maalivahdin paita päällä antaa rajapotkun Mörölle. Mörö tulee tänne muodon pohjaan. Alamyllymäki hänen vieressään. Strömbergin syöttö menee jälleen sukkana läpi toiselta reunalta ja siitä GFT:lle sitten rajapotku. Ja Määttänen käy hieman ohjeistamassa suomalainen Järvinen kaksikkoa, miten tämä maalivahdin vaihto tapahtuu. Ja tämän jälkeen päästään peliä jälleen jatkamaan. GFT vaihtaa nyt kakkoskentällisen kehiin. Sipilä Koivumäelle. Koivumäki pitkällä, menee sukkana toiseen päähän asti. Niko Suomalainen pääsee antamaan maaliheittoa Mörö Alamyllymäelle. Sainio saa pelattua Alamyllymäelle, joka löytää Strömbergin. Strömbergin jaloista pallo kuitenkin lipuu rajoista ylitse ja GFT saa pallon itselleen. Minuutti 40 jäljellä. Rainio nyt löytyy Kasper Halmettosta keskeltä, mutta haltuunotto epäonnistuu. Pallo menee suoraan suomalaisille asti. Mörö Alamyllymäelle. Kuva siellä samalla suomalainen juoksee vaihtoon. PJK ottaa taas YV-peli käyttöön. Sainio Mörölle. Järvinen menee nyt tuonne kulmalle. Strömberg toisella kulmalla. Järvinen hakeekin Strömbergiä. Tähän pääsee GFT väliin. Mörö Järviselle. Järvinen vaihtaa laitaa. Alamyllymäki päästää kuitenkin tuon pallon jalkasaalta rajoista yli. Siinä oli jo seuraava syöttö ilmeisesti niin vahvasti mielessä, että ei keskittynyt tuohon haltuunottoon. GFT vaihtaa nyt hieman nopeammalla syklillä. Tuli tämä niin sanottu kolmoskentällinen. Pene Filppu antamaan rajapotkua, antaa Koivumäelle. Koivumäki toiseen laitaan Doylille. Doyle vetää määrämittaisin Makovskille, joka ottaa hienosti haltuun ja pääsee vetämään hyvin. Niko Suomalainen kuitenkin kestää PJK-maalilla. Noin 2 minuuttia jaksoa jäljellä. GFT kulmalle. Robin Doyle tätä antamaan. Doyle luuppaa Makovskille, joka ehtii palloon. Veto kuitenkin suuntautuu reilusti yli maalista. Mörö Alamyllymäelle. Alamyllymäen syöttö epäonnistuu. Pallo jälleen GFT:lle. Filppu pelaa sen Makovskille. Makovski palauttaa palveluksen. Sitten otetaan jälleen Koivumäki mukaan peliin. Nyt on Doylella tilaa. Vaihtaa laitaa hienosti. Makovski pelaa sinne Korolaiselle. Korolainen paikka iskee. Hätrikki täyteen, epäonnistuu kuitenkin. Vähän meni namuttelun puolelle. Minuutti 40 jäljellä. Sainio Alamyllymäelle. Alamyllymäen syöttö löytää Mörön. Mörö hakee ne maalin eteen Sainiota, mutta syötöllä ei ole vastaanottajaa. Nopea syöttö Koivumäeltä nyt Korolaiselta. Korolainen, jonka jatko menee nyt vuorostaan rajoista ylitse. PJK ottaa saman tien Järvisen kentälle maalivahtina. Mörö antamaan tuota rajapotkua. Puolitoista minuuttia toista jaksoa jäljellä. Mörö luuppaa suoraan Doylille. Tämän jälkeen Järvinen saa pallon. Saa liuuttua sen vielä Alamyllymäelle. Alamyllymäki rauhoittaa, pelaa Mörölle pohjalle. Mörö vaihtaa laitaa Järviselle. Päivinen tullut Strömbergin tilalle kentälle. Tuon Möröllä tilaa, hakeekin vetoa. Se pysähtyy Makovskiin. Tämän jälkeen Filppu korjaa pallon. Pelaa sen rajoista ylitse. Päivinen Järviselle. Järvinen Halmeelle. Halme taas Päiviselle. Tuon Möröllä paikka pelaa ne kulmaan. Alamyllymäen jatko menee sitten Järvisen kautta Päiviselle. Jälleen PJK:lla kuvio pyörimässä.
Möröllä hieman tilaa siinä katsoa, mitä tekee. Alamylymäki pistää pohjalle. Mörö, Järvinen olisi takatolpalla täysin vapaana ja pääseekin palloon, mutta Koivumäeltä loistava torjunta. Hyvin hiipii Toni Järvinen sinne takatolpalle ja Mörön syöttö on myöskin hyvä. Koivumäki on tällä kertaa vain vielä parempi. Tulee kauria lujaa ja moppaa siinä Päivisellä lattiaa ja siitä sitten GFT:lle kolmas rike tälle toiselle jaksolle. Puoli minuuttia peliä jäljellä. Päivinen, Ville Halme, Järvinen, Päivinen. Päivinen Järviselle, Järvinen yrittää maalin eteen, ei onnistu, kauria pääsee kokeilemaan, mutta tämä suupaasu menee ohi maalista, PIK säästyy takaiskulta. Järvinen tulee antamaan maaliheittoa, tiputtaa sen Mörölle, Möröltä pitkä syöttö Alamylymäelle, siitä saa kuitenkin autiopallon itselleen. Autio haastaa hienosti Alamylymäen, pääsee laitaa pitkin ja hakee sinne hidastettua, Päivinen ehtii tuohon väliin. Ja Päivinen purkaa, 9 sekuntia jäljellä. Pisteet ovat matkaavassa Espooseen. GFT vierastili on pysynyt puhtaana ennen tätä ottelua ja pysyy tämänkin ottelun jälkeen. Näin peliaika on ummessa. Peli päättyy. PIK GFT 3-5. Hyvä taistelu molemmilta joukkueilta. Tänään GFT oli terävämpi maalipaikoissaan, toki heillä oli niitä enemmän kuin PIK:lta, mutta PIK:lta myöskin hyvä esitys. Siellä Antti Alamylymäki vaipuu kentän pintaan väsymyksestä sekä pettymyksestä johtuen. Itse nostaisin ottelun avainhahmoiksi juurikin PIK:lta Antti Alamylymäen ja GFT:n puolelta sitten Tom Korolaisen, joka pokkaakin siitä ottelun parhaan pelaajan palkinnon. Katsotaan, kuka sieltä PIK:lta palkitaan. Ja Antti Alamylymäki palkitaan sieltä PIK:n puolelta. Eli nämä omat näkemykseni pitivät hyvin kutinsa palkintoraadin kanssa. Tänään pelattiin myöskin Valkeakoskella. Mad Max voitti HIFK:n 5-1. Ja taisivat nousta jo 24 pisteeseen. GFT nousee 18 pisteeseen ja PIK:lla sitten edelleenkin tuo 7 pistettä. Pelit jatkuvat huomenna Somerolta Sovo vastaan PIK ja sitten seuraavalla viikolla onkin sitten useampia otteluita, mutta myöskin ensi viikolla on tuo futsali MM-jatkokarsinta Suomi-Serbia, joten futsalin ystäville riittää katseltavaa. Me päätämme lähetyksen tällä erää tähän. Kiitos teille seurasta ja ei muuta kuin hyvää lauantai-päivän jatkoa.